uusi semmonen aloitus silleen. Aloitusvideo. Aloitusvideo niinku tälle sarjalle, jossa me niinku lähdetään aloitusränkistä, niinku tässä on ne aloitusränkit. Ja mennään vaikka tää vaan sitäkin tälleen, kun mä muokkasin tätä väriä silleen. Ja joo, ei siinä mitään muuta. Minä vaikka tässä ykköseen. Okei, mä oon jo miten monta kreisiä tossa oikein, että on henkikäyminen koneen. Moi idiotit. Ai niin, on idiootit. Moi idiootit. Eli te idiootit. Ei kun Kusipää. Kusipäät. Oli kusipäät tänään täällä. No niin, täällä Peppermanssia vedetään vastaan. Joo. I'm a pepper. Älkää valitteko tosta, niin sit me ollaan ulkona. Aloitusvideo aika helppo maali. Aika helppo maali. Aloitus, en oo koskaan pelannut. Joo, mä en tiedä mikä tää boosti juttu on. Feels bad, toi on siinä. Ei! Olis mennyt asia? Ei kun mä yritin kun tää aloitusvideo, niin mä yritän olla semmonen niinku nopo. No älä oo nopo Tamra. No täällä ollaan nopo. Kattokaa nyt MLG. What is this? What is this? This is my Game. My video. Oh my god. Tää varmaan kuuluu kovalta henkeille. No niin. Ja semmoista. Ja maali. Kun mä keskityn tähän mikkiin. Voit ottaa tässä. Se voi olla niinku kaukana, se voi olla tuolla. Tästä. Niinku se kuuluu yhtä kovaa. Me on tänään, tää video on sponsoroitu monta kanssa, koska mä oon pärinöissä. Oh my god! Attotemppu joo. Mä oon pärinöissä monta ideaa. Supernova kannattaa ostaa. Nyt myös K-Marketista. K-Marketista saa. Nyt myös Exclusive 2 euroa. Konevenellä, jos haluat joku ostamaan. Mun takapihalta löytyy kaikki. Niin. Ja Heke asuu siis sillan alla. Mitä takapihalla on? Mun takapiha on se. Ja täällä ulkoon me pelataan täällä sillan alla. Ja tässä on niinku ulkopöytäkone. Niinku vähän niinku kannettava, mutta silleen niinku pöytäkanne. Niin. Kannettava pöytäkanne. Joo, käännäpä. Niin se pystyy, pystyy kantaa. Juman, eikö se? Kato mitkä skillsit. Ei. Kato sun tuuletus. No mun tuuletus on välillä kato. No niin, katsotaan, me torjutaan tää maali tästä. Kattokaa vain youtubelaiset naiset. Siinä näitte MLG. Epic save. Save! Niin, täällä on save mun take tänään. Ja taas sit Heken eka video äänellä. Tai siis ei eka, mutta eka. Mulla on äänivideot. Eka Rocket League. Eka pelivideo. Paitsi Pelivideo. Niinku PC-pelivideo. Sick! Eiku se on siik! Siik! Oi, elämä on kurjaa. Koska ne tekee Soret. Bye. Oi. Mut se on copyright. Ei jos. Peppermans. Joo, tää on niinku expert. Eikö tää on Rocket League? Niin, mut siihen näkyy toi, et se on. Siis me pelataan tämmöstä. Ruukia kup. Mä oon siis ruukia. Mä oon ykköslavusia. Niin. Tää on niinku Road to Grand Champion siiri. Road to Pro. Eiku Road to Grand Champion. Okei, tän takia tää oli huonoa. Ja me kräkättiin Lenille toi... Kenelle? Häh? Kenelle? Siis Hekelle. Niin. Mä piippaan sen. Oh, sake. Tai sit ei tarvi piippaa, se voi vaan niinku poistaa sen. Laittaa mutelle sen kohdan.
Tee maali. Joo. Get wrecked! Nyt tehdään semmonen hieno zoomi täällä. Silleen... Zoomataan sinne. Sponsored by Ed. Elämä on kurjaa, mun on pakko juoda, että saisin muijaa. Onko? Ai, elämä on kurjaa. Oi juna. Sä kaat kuset ruukielle. En mä kus... Se toi easy. No mitä sä teet tossa? Ei mitään. Se on vain. Vahinko. Koska mä join sun sukarimalan. No. Mutta oi, silloin puhuttiin se tekemään. Mitä? Hacker. Se vaan teki. Hacker-auto. Jaa, yli. Toi hetki. Mullakin on tommonen ollut. Oh, snap. Tää on hyvä aloitustaktiikka. Älä osu siihen. Hyvä. Kiitos lehmä. Sä et ikinä tuo boostiin. Koska en mä saa mistään boostia. Tein kolmas kanssa boostiin, mutta sä tuot Koska tää on liian pro-pelaaja. Ettekö te huomaa, siinä lukee pro. Rookie pro. Se on niinku uusi taso. No kun mä olin ruukiella, mä olin niinku pro, koska mä olin pelannut aikaisemmin. Mä en oo smurfi. Mulla ei ollut vaan... Vaan sä oot niinku smurfi. Niin. Sä et oo niinku semmonen smurfi. Sä oot vaan ihan muuten vaan smurfi. Ei mitä? Hacker. Et sillä Tesenen kautta eri ala. Oh, ja se menee maaliin. Oi! Oi juma. Sick. Sick hat trick. Bad luck. Älä. Eikä input. Älä koske mun unelmiin. Cover. Cover-versio lähiöonelmiin. Kannattaa katsoa YouTubesta. Oi juma. Se on sit Heken tekemä. Niin. Se on mun iskä ja mun tekemä. Mä editoin sen videon. Niin. Ja eikö sä äiti editoi tuota? Mom. Sponsored by her family. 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 Mulla ei boostu. Ei niin, kaikki näkee. Okei, ei sitten. Ei oo boost. You can't speak. Eiku. Sponsored by mom. Sponsored by isoäitin keksit. Mitä? Sick. Hacker. Hacker. Se johtaa sua! No hacker, kato nyt. Miksi et oikeasti... Kato, hacker. Niin, hacker. Nyt reportataan. Sillä oli mannet häkkisit. Tää hacker. Oi. Tää on varmaan smurfi. Niin. Tääkin sä pelannut ennen kaveri. Come on. No. Et sä voinut osua. No. Aika. No ei se niin, nyt tähän taikatemppu. Me siirrytään, nyt kun me mennään seuraavaan matsiin heti, kun mä sanon bleh. Okay? 3, 2, 1, bleh. No niin, me ollaan taas takas matsissa. Me taikatemppu taas toimii. Semmonen juttu. Onko semmonen editointilaite? Moi. Moi. Onko se ollut ilmassa? Onko se ollut ilmassa? Ei. Kaitsi. Jaa. En mä tee. Vai. Ei tiedä kauan. No
voidaan laittaa se silleen kovalla, jos kuuluu silleen. Onks ihan jotain muuta? Tulee kaikki. Joo. Ota veteraan. Veteraan. Joo, se äskenkin oli tuli veteraan. Koska... Okei, se oli ruuhia. Se... tuli. Ihan pakko. Uijaa, ei saa uijaa. Ui. Boom. Ekrek. Eikö sillä kone kehme? Mulla on siellä parempi. Way skills strong. Tulee boosti, että se oli boosti. Uju. Tää boosti. Kommentari. Oh, sick. Kommentari. Rakatu, ei kommentari. Alprank. Et sä kommentari. Aivan kommentari. Oh. Kato mikä touch. Oh. Kato mikä dribbling. Oh. Kato 60. Kato mikä syöttö itellä niin. Ei sit. Kato mikä boost ottaa. Kato mikä käännös. Tää olisi vissiin sen verran tehokas kone, että täällä pystyisi editoida videota jo. Vai mitä No niin me tehdäänkin. Voitais te editoida täällä jo? Eikö tässä kuvataan just tässä? Okei. Et se on kaikki äänet. Kyllä siinä pystyy erityisesti. Jos on Niin. redaktia eli. Ai, ootte ladannut tän? Joo. Okei, hyvä. Osaatko sä niin editoida? En vielä. Kai. Joo, vähän. Opettele. Näin. Tuo pitää laittaa se. Joo. Nyt niin silleen. Parhaat jalat ikinä. Eikä ei ku yhtään. Kuunnelkaa katsoja. Eikä ei ku yhtään. Sä oot liian pärinäis. Heken laatua. Eikä ei ku yhtään. Koska tää on koulussa tehty. Semmonen pieni tasapaino. Pieni tasapaino-ongelma. Siinä on vähän niinku yksi pikkasen iso. Ai niin mä huomasin, että huomen parissa lisää CSK:ssa. Mulla on vielä yksi monttu. Koska on 3,50 maksaa 2. Mä kävin tuossa kuukaudessa. Sick! Se oli kuule hit. Sick! Sick. On that bro. Is sick! On niin oliko se oikein tällainen? Hyppä. Päivävideolla mä tein. Näin. Anna anteeksi. Fuck! Sitä. Tää eka video on heti. Onko? Videon titla. Hiljainen lapsi. Tää videon titla Hiljainen lapsi. Eikö eka video aina? Mä saan paljon lähtökertaa. Oikeesti, mulla on tullut. Arvo monta kommenttia mulla on mitä OVS vai pätkää. Häh? Se lakas! Kato, näit sä? Se lakas. Näin. Mut tiiäks Kaikki äkäisen. kaikki? Kato. Kaikki paitsi minä. Ai. Menkää seuraa IG. Me tehdään Ei uusi semmoista. IG. Ei semmoista ois. Tehdään. Nyt tunnin. Kun IGs käytössä. Oh my god. Ei kun tein semmonen käyttäjä kuin Free Case. Joo. Keys. Oi, elämä on turhaa. Mä sanoin, että mä olin, I got it from my daddy.
Ei valtaa turkimaali! Ui. Okei, nyt tehdään tämmönen kunnon biitti. No copyright. Mulla on täällä no copyright. Mä en kyllä tiedä, onko tää copyright. Tsunami. Noniin. Rap. Oota, se on toi. Nois. Noniin. Noniin. Tee rahasta. Raha, aika. Noniin. Nyt lähde. Nive, rap, kommentoimat. Noniin. Nyt lähtee. Mulla on päri. Puhelin. Rapaperikin mä syön. Vitsi mikä sit rap. Joo. Kerran mä kävelin rahat käsis ulkona. Silloin poliisit ja alkoi huhua. Että täällä on varkaita. Mutta mä en osaa puhua. Poliisille kuumottaa. Poliisit aina vaan rankaisee. Live-rappi ei oo mun juttu. Mä voitan tän pelin vielä. Kattokaa. Overtimelle mennään kun mulla on rapporperia. Noniin. Koska? Noniin. Saanko se renne? Alkaa, noniin. MC Heke. MC Ilikko. Noniin, MC Heke. Sieltä lähtee rapporteri rappi, joo. Viit raha. Moi. Joo. Rahat löytyy. No niin, mulla on puhelin ja kännykkä, ei muuta oo. Iskä osti vanhan puhelimen Nokia kivikaudelta. Saatko pari? Ja Nokia siellä vaan rulettaa. Nokia. Niin, Nokia on paska. Ensin Nokia ei muista. Mä oon kunnon roukkia. Moi Nokia. Nyt tahtaa. Nokia. Se lähtee motivaatioon. Ja siitä eka voittoa. Tää ei oo biitti motivaatio. Noniin, mulla on kännykkä ja puhelin, monttu mulla mä voitin just pelin overtimella. Nyt lähtee vaan topi. Joo. Mulla on rapporteri ja puhelin, mulla on päri ja iskä osti Nokian, ei muuta oo. Raha on lopussa, kun ostaa aina karkkia. Kilokaupalla aina irtokarkkeja. S-Marketin kaupasta 3 hymyllä. Aina ilohymyllä. Monttu aina ja Rossi kakosella 3. Itse mä oon hyvä rappaa. No niin, nyt. No niin, se olis video. No se olis mitä? Minikrääm. Oikeesti. No niin, meitä nyt. Okei, no niin. Se olis siinä ja moikka.